nyt? Joo, eli penkin säätö ja ergonomia, niin sillehän se pitää säätää, että siinä on vaan niin hyvä olla ja sille rento istua. Ja siitähän sitä voi aloittaa, että on niin sopivalla korkeudella penkki ja sitä voidaan sijoittaa tästä sijoitetta. Ja silleen pitää olla jalat, että sopii ainakin sormet väliin tuonne tuohon polvitaippeeseen, että veri kiertää. Ja sitten vielä on penkin tämmöstä kaltevuuden säättöä, että siitäkin voi sitten oman maun mukaan säädellä. Ja sitten tästä niin selkänojia saapi säävettyä. Ja siitäkin saapi semmosen sopiva itelle. Ja sitten tietysti päästään näiden kahvojen säättöihin. Ja niitähän sievellään korkeutta tästä ja sitten noita mitenkä reunassa se on. Eli tuota kun aukas, niin sitä voi ottaa itsensä päin ja niin edelleen. Ja tässä sama homma ja tässä sitten tätä korkeutta saa säävettyä ja tästä sitten näitä tämmösiä liikkeitä. Pitää olla säävettynä semmoselle korkuudelle, että siinä on niinku aina rento olla, että ei oo olkapäät liian alhaalla eikä kyllä se ole liian korkeallakaan. Ja siinä sitten äkkiä ruppee käymään hartioihin ja muualla. Eipä kai siinä muuta. Silleen, että siinä on hyvä olla. Näin.